Sen lisäksi, että imetys tarjoaa läheisyyttä ja vuorovaikutusta, imetyksellä on paljon tutkittuja terveysvaikutuksia. Äidinmaito sisältää vasta-aineita eli immunoglobuliineja ja valkosoluja, jotka suojaavat lasta tulehdustaudeilta ja auttavat lapsen oman vastustuskyvyn kehittämisessä. Äidinmaidossa on myös hormoneja, entsyymejä ja kasvutekijöitä, jotka voivat vaikuttaa edullisesti lapsen kehitykseen. Lisäksi ne helpottavat ravintoaineiden hyväksikäyttöä. Ympäristöystävällisessä pakkauksessa tarjoltu äidinmaito on siis ekologista ja taloudellista ravintoa, ilmaista luomua ja superruokaa. Imetys edistää äidinkin terveyttä ja nopeuttaa äidin toipumista synnytyksestä. Imetyksen aikana erittyvä oksitosiini supistaa kohtua ja saa jälkivuodon vähenemään nopeammin. Oksitosiini lisää myös hyvänolon tunnetta, auttaa rentoutumaan ja helpottaa nukahtamista yösyöttöjen jälkeen. Terveen, normaalipainoisena syntyneen lapsen täysi-imetystä voi jatkaa 6 kuukauden ikään saakka. Kiinteät ruuat aloitetaan joustavasti lapsen tarpeiden, kasvun ja valmiuksien mukaan. Osittaista imetystä suositellaan jatkettavaksi kiinteiden ruokien ohella 1 vuoden ikään. Maailman terveysjärjestö WHO suosittaa imetystä jatkettavan 2 vuoden ikään saakka tai pidempään. Monet kuitenkin epäilevät rintamaidon yksinomaista riittävyyttä ja pitkää täysimetysaikaa. Vallitseva käsitys on, ettei pelkkä maito voi riittää vauvalle. No henkilökohtaisella tasolla mulla on 3 poikaa, josta nuori on nyt puolivuotias ja meillä on erittäin hyviä kokemuksia imetyksestä. Näin muuten ammatillisesti niin rintamaitohan on ilman muuta niin pienen lapsen paras ravinto ja imetyksellä on myös monia muita merkittäviä vaikutuksia lapsen hyvinvoinnin kannalta liittyen vuorovaikutukseen, äiti-lapsisuhteeseen ja niin edelleen. Että kyllä imetystä on tärkeää tukea. Tärkeää ja olennaista, että lasta ja koko perhettä kohdataan kokonaisuutena, että ei takerruta mihinkään, esimerkiksi imetyksessä mihinkään kuukausirajoihin näin niin kuin yksittäisen perheen kohdalla, vaan tuetaan kokonaisuutta ja perheen ja lapsen hyvinvointia. Suositushan on 6 kuukauden täysimetys. Tästä on jonkun verran käyty keskustelua. Eli jos kaikki menee hyvin, lapsi kasvaa ja voi hyvin, 6 kuukauden täysimetys on hyvin suositeltavaa. Sellainen tärkeä asia on näiden imeväisten kasvun seurannassa on se, että pituudella ei juurikaan ole merkitystä. Eli kasvun seurannan pääasiallinen tarkoitushan on imeväisiässä niin arvioida ravitsemuksen riittävyyttä ja siinä tärkeä asia on painon seuranta ja painon kehityksen seuranta. Eli jos se pituuskasvu taittuu, niin se harvoin on merkityksellinen. Jos se muutos on hyvin suuri, niin silloin voidaan tutkia. Ja silloin kysymys on lähinnä se, että onko lapsella joku sairaus, ei niinkään se, että onko ravitsemuksessa jotakin ongelmaa. Eli jos lapsen pituuskasvun taittuminen johtuisi liian vähäisestä rintamaidon saannista, niin kyllä se paino kärsii siitä ensin. Minä ajattelisin niin, että ilman muuta tuetaan imetystä, pyritään edistämään sitä, tähdätään 6 kuukauden täysimetykseen ja 12 kuukauden imetykseen, mutta sitten toisaalta niin kunnioitetaan perheiden omia valintoja ja annetaan ohjausta ja tukea niin heidän elämäntilanne huomioon. Edelliset sukupolvet ovat tottuneet varhaisiin lisäruokien antamisiin ja hoitokäytännöt eivät ole tukeneet imetystä. Nykyäidit joutuvat herkästi puolustelemaan täysimetystä, eivätkä he saa välttämättä lähipiiristään sitä tukea, jota tarvitsisivat. Tämä voi johtua siitä, että ihmisillä ei välttämättä ole tietoa siitä, mitkä asiat vaikuttavat imetykseen ja äidin maitomäärään. Usein 3-4 kuukauden iässä lisääntyvä yölevottomuus ja tiheämmät heräilyt yöaikaan johtuvat siitä,
että vauva ei päiväsaikaan malta riittävän tehokkaasti imeä rintaa. Aluksi vauvan imeminen on refleksin säätelemää, ja imemisen muututtua tahdonalaiseksi vauva herkästi keskeyttää imemisen katsellakseen ja kuunnellakseen ympärillä tapahtuvia asioita. Hän saattaa jäädä nälkäiseksi ja paikata maitovajetta yöaikaan. Vauva myös oppii jatkuvasti uusia asioita, ja tämä voi näkyä yölevottomuutena. Tätä ei kuitenkaan pidä tulkita siten, että on syytä varhentaa lisäruokien aloittamista, jos vauvan kasvu on neuvolassa todettu riittäväksi. Sen sijaan kannattaa rauhoittaa päiväsaikaiset syöttämistilanteet ja imettää tiheämmin päivin ja öin.